Joo, kävin tuolla Moposportissa, niin ostin tämmösiä tarroja. Jees, Jonne, Eurosopper. Sitten ostin tämmösiä spoke frapseja, pinnasuojia tai tämmösiä näin. Niin nää tulee derbiin. Samoin näistä ehkä jotain tulee derbiin sitten. Sitten tämmösen, no en tiedä miten tää tästä näkyy, kun tuo valo vähän heijastaa, mutta V-Face. Tääkin tulee derbiin. Ai että. Sitten tässä on se ohjeet. Sitten täältä unboxataan tää auki. Tästä ei paljon tässä heilu, mutta täältä. Tattadadaa. Sieltä se V-Face nousi. Tässä on jotain kiinnikkeitä. Kaiken näköistä. En asentanut aina V-Faceen. Tosiaan, jos joku sattuu huomaamaan nämä vilkut, niin ne ei ole kyllä Moposportilta, mutta nämä tulee myös derbiin tuohon V-Faceen kiinni. Ja... No niin, jatketaan tätä avaamista. Tää on vaikea yhdellä kädellä. No, en tiedä. Siitä niin. Sitten toinen. Anseen. Kyllä. Olen tyytyväinen ostokseen. No niin. Tästä näin. Ja tältä näyttää V-Face. Noin. Nää tarkoitus pistää, kun menen ajamaan, niin moppoon kiinni aika varmasti. Mutta ihan tyytyväinen on näin. Ja sitten nää tarrat on ebineitä, kun näitä ei muualla myö kuin Moposportilla. Niin... Kyllä. Juu. Se olisi nipa. Moro.